close. No se on jo, se aloitti jo. Oi saatana! Päivää taas ja tänään on vähän erikoisempaa asiaa. Siksi minulla on tämä puku. Ja Anna rahat. ei sinä tiedä, minullakin on se. Ajaa. On vai? On. Älä ammu. En ammukaan. Jos annat aseen tänne. En anna. Sit ammu. Älä ammu. Mä annan aseen. Sinne meni. Hei. Kiva ase. No. Ja sama. No mä. Kato vähän. No. Tänne pitäisi tulla varmaan joku tyyppi myös. Ja mä oon varma, että mitä mun pitäisi nytten tehdä. Joo. Kop. Kuka siellä? Haluaisitko ostaa hienoja naamareita? Onko siellä? Ole hyvä. Se maksaa 5 tonnia. Ai. Jei! No ainakin sai hienon maski. Mutta Haluaisitko ostaa hienot aurinkolasit? no anna tän. Anna 2 euroa. Ai. No se ei oikein käynyt. Joo. Haluaisitko ostaa possun? Saat sen ilmaiseksi. Ja taisit Angry Birdsistä. Mä en halua sitä. Okei. Eli koska se on possu. Älä ammu. Minä annan sille parempaa. Saat tabletin. Se on kyllä taulu minusta ja Barack Obamasta. Ajaa, en tiedä. Anteeksi. Jos sä et nyt anna mulle jotain kiinnostavaa, mun Se on pitää... pääkallon. Se on tämä pääkallo on kenen se olikaan? Mr. Karin kanavan pääkallo. Haluatko sen? Ei kiitos. Kop. Hyvä. Haluaisitteko jouskarin? Jen! Kop. Haluatteko hienon login nimisen jutun, jota... Niin. Tää on sen PlayStation hommelin jostain itse Se ei ole PlayStation! Ja muutenkin Xbox on parempi. Haluatteko arkun? En! Siellä on sinulle asioita. Koska? No se ei aukee kauhean helposti, joten nyt sä voisit häipyä tai mä ammun sua pihalle. Etkö ammu, jos lähden pois? En. Heippa. Ota se sun arkku mukaan. Ammun! Ei se toimi. Tämä vlogi on kauhean sekasorto. Loppu! Ja hei hei. Hei hei.